Ihan ensimmäiseksi pitää kiittää kaikkia teitä katsoja, jotka olette katsoneet mun striimejä ja videoita ja kaikkia subaajia. Tää kaikki on mahdollista ainoastaan sen takia, koska te katsotte mun videoita. Elikkä mähän teen näitä videoita juuri teidän takia. Elikkä tää kaikki on teidän ansiota. Olkaa ylpeitä itsestänne ja vähän tommonen pieni taputus olkapäälle kaikki, jotka nyt tätä videoa katsoo. Niin tehkää semmonen ihan pieni niinku le. Vähän tapoatte olkapäätä. Kiitos kaikille, te olette mahtavia. Mutta joo, eli striimi lähtee kello 12.00 käyntiin. Kello on nytten 10.04. Striimi lähtee käyntiin kello 12.00 tasan. Ja tuun siellä testaamaan tota viikon challengea, eli vähän lähden Pythonilla vetelee Agogin kanssa. Se on semmoista, mitä mä sieltä. Ja voi olla, että tuutte ehkä vähän näkee Starcraftiakin. Mä toivon näin. Haluaisin vähän pelaa livestriimissäkin Starcraftia. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. Kaikki kello 12.00 messiin. Morjest!